Elikkä moottoroitu varjoliito on, moottorin avulla lennetään, elikkä mä harrastan myös vapaata lentoa. Siinä ei käytetä moottoria, vaan käytetään ilmaa hyödyksi. Moottori otetaan sitten avuksi, niin päästään matalalla lentämään ja päästään lentämään yksistään pitkiäkin matkoja. Että itse kisaan slalomia, eli siinä lennetään matalalla ja sitten kierretään semmoisia tolppia. Adrenaliini. Kyllä tässä sitä on aika paljon ja sitten joka lennolta sä opit jotain uutta. Eli sä et koskaan ole valmis tässä lajissa. Että tässä kehittyy joka kerta koko ajan enemmän ja enemmän ja sä haluat kehittyä siinä. Että reissujen myötä niin kun oppii tunteen ihmisiä, jolta saa sitten lisää vinkkejä lentämiseen. Eli tänä keväänä mä oon ollut jo kerran Espanjassa esiintymässä tiimini kanssa. Meillä oli samalla kuvaukset siellä. Nytten pari päivää sitten tulin juurikin kotiin Kreikasta. Meillä oli siellä sivikurssia, eli epätodellisia lentotiloja harjoiteltiin ja sitten slaalomia, eli mitä mä sitten kisailen. Pari viikon päästä lähdetään Ylläkselle esiintymään Ylläsmeihemeille ja toukokuun lopussa mä lähden Espanjaan. Siellä on todella iso varjoliitotapahtuma ja minut on sinne kutsuttu tiimini kanssa. Ja sieltä suoraan lennän sitten Puolaan slalomkisoihin. Ja loppukeväänä on sitten ja kesänä on aika paljon kaikkia reissua ulkomaille, että useita viikkoja tulee ulkomailla oltua. Joo, eli Ryskyillä meillä on tarkoitus lentää siinä keskustassa järvellä. Kaupungilta ollaan saatu kaikki luvat ja pelastuslaitos on meitä siinä tukemassa ja pelastamassa. Eli me laitetaan sinne tolpat pystyyn ja kierretään rataa. Me koitetaan saada sille SM-status, eli siitä tulee SM-kilpailut. Ja toivottavasti tulee myös ulkomaalaisia vieraita ja myös näytöstä on sitten luvassa.